Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelataan samaa peliä mitä viime kerralla. Eli Five Nights at Freddy's 2 ja kakkososa. Mutta viime kerralla kun me pelattiin, niin tapahtui semmonen ongelma, että mulla oli äänet niin kovalla, että te ette kuulenut mun ääntä siinä. Eli nyt mä en tee sitä ongelmaa, koska mulla on äänet pois päältä. Mutta ennen kuin mennään tämän videon pariin, niin muista tilaa kanava tuolta alhaalta ja laittaa like tälle videolle. Kiitos. Noin. Nyt mennään. Elikkä sama homma. Katsotaan valvontakameroita ja katsotaan välillä taskulampulla näitä hirviöitä. Juu, ei täällä ole vielä mitään. Ja mä oon nyt muutis kakkosyössä ja viime kerralla mä läpässyt ykkösyötä. Mutta mä vähän niin kuin pääsin sen, koska mä pelasin vähän vapaa-aikaa. Niin ei tarvi heti ottaa kauan, että ne hirviöt tulee. Ei puppet voi tulla. Noin. Ei se tule enää. Ei näy vielä mitään. Tuolla on tuo mangle. Onks tuolla on Freddy? Freddyhän on tuossa. Ladataan vähän tätä ilman syytä. Ei vieläkään. Mitä ihmettä? Kello on 1. Ei, mulla loppuu haasakku nopeasti. Toivottavasti ei. What? Kuinka kauan tässä kestää, että naatu? Okei. Tuossa. Tuossa. Mitäs jos mä jätän tän? Okay. En haluakaan jättää sitä niinku syliin. Nyt ehkä joku tappaa mut. Ei tapaakaan. Mulla ei oo mitään hätää täällä. Onneksi Freddy ei lähtenyt. Onko se täällä? Ei, Freddy on lähtenyt. Arvostuva Freddy. No niin, katsotaan. Fuksi. Katsotaan aikana, onko täällä, mutta ei oo. Mitä mä teen? Ei, nyt mut tapetaan. Nyt mut tapetaan. Ihan selvä homma. Ei sittenkään. Toivottavasti ei. Niin ota sitä. Voitko mennä pois? Tuo on ärsyttävää tuo Freddy, kun se on ihan tuossa kiinni, niin tappaa helposti. Ja sitten ladataan tää puppet. Nyt ihan varmasti joku tappaa. Okay. Ei tappanutkaan. Onneksi ei. Ja laittakaa muuten kommentteihin, mitä se video seuraavaksi tehdään. Ei tarvi olla pelkkä FNAF.
no nyt on ihan versta. Pitää vielä maski päällä. No ei saa. Mä selvisin. Mange on tuossa. Ei. Tekö? Nyt jotkut tappaa, mutta on niin vaikeeta. Hello. Ei. Oisinpa pitänyt maskia päällä. Mutta mä tiedän, kun mä viime kerralla pelasin sitä ja pääsin kakkosyöhön, niin, tai siis pelkkä kakkosyöhön, niin tuli sama homma. Eli vaikka mulla olisi maski päällä, niin ei se auta yhtään mitään. Mutta painetaan vielä. No niin, nyt. Meidän ei tarvitse tehdä pelkkää pelivideoa. Me voidaan tehdä myös ulkoiluvideota ja jotakin, mitä vaan. Tai siis ei ihan mitä vaan. Mutta kuitenkin. Ballons on tuossa. Ei haittaa. Mä en jätä mitään vaan ihan ilman syytä. Toivottavasti ei käy mitään. Ok. En sittenkään. Nyt pitää laittaa tuo taas. Ja katsoa nämä. Ei oo mitään. Painetaan tuota Fredin hommaa, kun ei oo ääniä. Ja ei tiedä mitä se on. Kello on 1. Ja ei oo lähtenyt vieläkään. Miten tuossa on jo? Mitä ihmettä? Meneepä nopeasti kyllä. Onneksi Freddy on tuossa. Juu. On vaikea peli. Nyt se on siirtynyt tuohon. Eihän se auta yhtään mitään, jos se on vaan siirtynyt tuohon. Ja versa. Mitä? Miten kello voi olla 2 jo? Ja mulla loppuu taskulampusta valo. Tää on pikkuinen homma. Vähän vaikeeta kyllä. Samassa paikassa. Ei. Ota siitä. Foxy. Ota. Okay. Näitä mä pystyn helposti katsomaan. Ei, Foxy tai Freddy. No se on Freddy. Ei tiedä. Puppet on ehkä lähtenyt. Nyt joku tappaa mut. Kohta. Mun pitää odottaa tässä. Kuinka kauan? Ja papereilla
pitää katsoa papereita vaan. Tuossa on ainakin chika. Okay. Se tappoi minut. Ei. Oli niin järsyttävää tuo 2, niin nyt pelataan 1. Ihan normisti vaan. Ja tää on nyt se 4. yö. Nyt lähtee vähän nopeammin nää. Foxi on jo kattomassa. Mitä ihmettä. Chika on lähtenyt. Chikan tuossa. Tässä ei pysty taskulampua käyttää kovin. Ei kun tässä ei pysty taskulampua käyttää. Ei ole vieläkään lähtenyt muita. Foxi tekee ison virheen, jos tulee, niin mä laitan heti tämän oven kiinni. Ja jos Chika tuolla, mä laitan tämän. Jos Chika on tuolla, ei kun Bunny, niin mä laitan tämän. Ja Freddy voi tulla vaan yhtäkkiä. Ei, älä nyt vielä. Älä nyt vielä, Foxi. Ei kun mitenkään tulossa. Ei. Tuonnesta tuossa. Ei. Se on kyllä tuossa. Ei oo. Joo. Pelottaa. Pelottaa. Tuntui siltä, että tuli äsken joku Golden Freddy tai joku. Katsotaan missä on Yellow Rabbit. Tuossa on ihan naama kiinni. Näitä mun pitää vahtia. Tämä. Muuten ei oo mitään ongelmaa. Tämä. Mitä tapahtuu? Hello. Mitä ihmettä? Tuossa on Chika. Hello. Voitko Chika lähtee pois? Onko oikeesti semmonen... Mikä se on? Mulla on semmonen, että minä en saa kuluttaa sähköä asti. Niin voitko lähteä kiltisti pois? Et. No. Ei oo ketään ainakaan tuolla. Miksi Chika vaan on tuossa? Koko ajan. Tuossa. Mitä ihme, Chika on vieläkin siinä. Siis mä vahdin sitä aika paljon sitten. Takai sitä pitää vahtia. Ei. No niin, nyt sitä ei enää. Chika taisi alusta. Ei. Chika on nyt täällä. Tuossa on Yellow Rabbit ehkä. Onko tuossa William Afton? Tuossa on valkoiset silmät. En tiedä. Miksi se tuli? Miksi? Okei, tää video taisi olla tässä ja moikka! Bye bye, nähdään ensi videossa.